Mulle tulee vääjäämättä Eerosta mieleen yksi toinen julkisuudessa taannoin esiintynyt poliitikko ja menestynyt bisnesmies Martin Masa Saarikangas. Molemmat miehet on tällaisia vähän romuluisia, isonyrkkisiä miehiä, jotka on pärjännyt hyvin sekä bisneksessä että politiikassa. Ja se, mikä heitä yhdistää, mikä Eerolle on hyvin tyypillistä, niin on se, että lopputulos on tärkeää, ei tekeminen. Että Eerolle ei varmasti ole tärkeää, että onko hän toimitusjohtaja tai hallituksen puheenjohtaja tai edes kansanedustaja, vaan tärkeää on se, että ne tavoitteet ja asiat, mitä ajetaan, niin ne kanssa toteutuu. Se on musta hyvin luonteenomaista Eerolle. No Eero suhtautuu kaikkeen vastuullisesti, että hän ottaa tasa-arvoisena ihmiset vastaan ja heidän kanssaan on hyvä ja helppo lähteä asioita, joskus vaikeitakin asioita keskustelemaan ja hän kuuntelee ja hän kantaa vastuunsa, hän oma osansa hoitaa, lupaukset pitää. Minussa hänessä yhdistyy nykyään paljon käytetyt kehityksen termit, nimittäin sanat oivallus, pystyvyys ja uskallus. Ja näitä asioita tarvitaan, uusien asioiden rohkeita oivaltamisia ja sitten niin kuin yrittäjän riskinottokykyä oikealla tavalla ja se, että me löydetään se osaaminen. Eero Suutari osaa itse paljon, mutta on kerännyt ympärilleen myös osaajia, jotenka minusta tässä alkaa olla sitä menestyksen makua, jota Eero omalla yrityksellään on saanut aikaan. Kun tiedän myöskin, että Eero ei ole syntynyt kultalusikka suussa, vaan on omalla opiskelullaan ja ahkeruudellaan ja yrittäjyydellään selvinnyt elämässä erittäin hyvin, niin kyllä minusta tällaiselle miehelle pitää antaa myöskin mahdollisuus harjoittaa rakentavaa ja tasapuolista ja syvällistäkin politiikkaa. Kaikkihan aina pohtii näitä imago-kysymyksiä. Ja mekin kun alkuun ruvettiin pohtia, että miltä tavallaan kuvissa pitäisi näyttää ja minkälaisia asentoja pitäisi ottaa. Ja lähdettiin tekemään kampanjaa esimerkiksi tuonne Ouluun, niin mietittiin, että että minkälainen takki pitää ihmiselle olla päällä. Ja toinen ajatteli, että että mulla on hieno tällainen metsästystakki, että mä laitan tämän päälle. Ja sitten mä mietin, että että mennään Ouluun, että ehkä meillä pitäisi olla vähän toisenlaista vehettä päällä, että ehkä toi tollanen, joka tuorelle hirvenverelle haisee ja näyttää siltä, että ehkä se ei nyt tähän soi. Että siinä voi nähdä sen, että miten ihminen on aito ja tavallinen ja ei ajattele sitä ulkonäköä ensimmäisenä, vaan että hän on juuri sitä, mitä on. Että Eero on siis niin tavallinen ja ihmisläheinen ja semmoinen kansanmies, että siihen Eero on hirveän helppo samaistua. Eero on tämmöinen perussuomalainen henkilö, jämäkkä mies, joka on sitoutunut asioihin, hän perehtyy niihin, kun tekee päätökset, niin hän myös ne asiat toteuttaa. Eli hänen kanssa on ollut erittäin suoraviivasta työskentelyä niin täällä kaupunkiorganisaatiossa kuin tuolla eri luottamustehtävissä ja yrittäjäjärjestössä. Muistan silloin edellisen valtuustokauden aikana, kun tämä UPM:n lokkauttamispäätös tuli, niin samana aamuna olin jo Eeron kanssa puhelinyhteydessä ja hän pyysi, että mä selvitän silloin metallialan yrityksistä, mikä vaikutus on Kainuun alueella tällä UPM:n loppumisella. Ja 2 tunnin jälkeen tämä tieto oli jo Eerolla kaupunginhallituksen kokouksessa käytettävissä. Eli jo silloin hän osoitti sitä, että näihin perusasioihin pitää aina paneutua juurta jaksain. Ja sitten hämmästyttävä oli myöskin tämä kaupunginvaltuuston puheenjohtajan rooli siinä mielessä, että hän myöskin siellä pystyi hoitamaan suhteita sillä tavalla, että syntyi tämmöinen henkilökuntasopimus. Eli hänen sosiaalisuutensa näkyy minusta siinä erinomaisen hyvin ja kaupungissa on ollut työrauha. Ei se aina näin ole ollut. Vaikka itse toimikin tuolla istuvan kansanedustajan eduskuntavaaliehdokkaan Timo Korhosen tukiryhmässä aktiivisena toimijana, niin me tarvitaan keskustalaisen Timon lisäksi myös kokoomuslainen Eero kantamaan huolta ja vastuuta näistä kainuulaisten asioista ja tarvitaan tämmöistä jämäkkää talousosaajaa tuonne Arkadianmäelle Timon kaveriksi. Me on täällä Kainuussa vähän haaskattu ääniä ja jaettu huonosti meidän äänemme siten, että täältä ei ole vuosikausia ollut kokoomuslaista kansanedustajaa, mutta
minun mielestäni meillä olisi erinomainen tilaisuus nyt sellainen saada ja hyvä kansanedustaja olisikin saada. Eli keskittämme äänemme tuonne Suutari Eerolle, niin meillä on mainio mahdollisuus saada hyvä kokoomuslainen kansanedustaja.